hieno maja, oli vanha kenkäraja. Siinä hiirulainen eli, pienoisiaan paimenteli. Pesi niitä, neuvoi noita, pienoisia palleroita. Antoi maitoa ja pullaa, lauloi illoin, tuutilullaa. Kun tulin tänne, täällä ei ollut ketään. Hämärästä tuli harmaa kissa luokseni ja mauhui, että auttaisin sen kadun yli. Ihanat, valkeat pilvet liukuvat taivaalla. Hiljaa ja lumoavasti laulaa ulappa. Aaltojen hyväilystä hiekka on väsynyt. Tulisit aivan hiljaa. Tulisit juuri nyt. Kaikki mikä näkyy, tuoveti takkoo. Sötä tuovetti ruuskas ja akkoo. Niin pyöreänä pulleena makkoo se, kun puolukka keskellä mättää. Pää alle se, kun paimenut kättä. Niin jo pyörä ja pullee povi, että kaikki paijasissään sovi. On turha maata raaputtaa ja kiekua ja kotkottaa. On kylmä maa, jos syksy saa. Ja mummo teistä terottaa. Hei Adolf, Petteri ja Kustaa, muistakaa keittopata mustaa. Ei siipiä voi räpyttää, sekeltä katkaistu on pää. Jo ilma verta huuruaa, jos syksy saa. Jo syksy saa. Ja mummo patahan uudistaa. Tiitiäinen metsäläinen, pieni menninkäinen. Posket on tehty puukasta, tukka naavan, silmät on siniset tähdet. Tiitiäinen metsäläinen, pieni menninkäinen. Puinut kuusen kaivossa, tuutu tuulen kartanossa. Sammuta siniset tähdet. Kissanpoikainen luisteli jäällä, kauniilla kirkkaalla pakkassäällä. Kierteli, kaarteli kiemuroita, lauleli, ettei mua kukaan voita. Rannalla haukahti naapurin vahti. Hau! Kissanpoikainen kopsahti jäälle, suoraan kirjavan häntänsä päälle. Äänesi helähtää kuin kourallinen hopeakolikoita. Ja minä olen myyty ennen kuin olet yrittänyt edes ostaa. Kyllä minä sen muistan. Sehän oli kesäkuuta. Maakukki. Olin 6-vuotias. Isä talutti kirkonkylältä huutokaupasta lehmän. Siinä on, opettele lypsämään. Ja niin sain sammun ja sain jakkaran ja kohta putoili maito pehmeinä paloina. Keltainen kesämaito, apilasta koottu. Päivällä juoksin laitumelle, että mitenkä se minun mansikkini. Siellä se haukkasi heinää. Korvat keikkuivat kärpäsille ja hännällä se tuuletti kupeitaan. Minun mansikkini minä sanoin ja puristin sitä kaulasta. Minun kultamansikkini sanoin ja suutelin sitä. Vielä veräjällä käännyin katsomaan. Suurelta, lihavalta kukalta se näytti. Minä, köyhä mies, rakennan sinulle tuulen tuvan pilvien pientareille. Vaatetan alastomuutesi kesäyön hämärään kielon tuoksuun. Muutun punakylki rastaaksi, laulan sinulle koko yön punakäpyisestä kuusesta.
Tuon sinulle mansikan tuoksun aamiaiseksi. Kokoan kalojen hopean, iltaruskon kullan, kimauluksen laineilta ja silmistäsi. Minä, köyhä mies, tuulentuvan isäntä, rakastan sinua. Kuolee pois, kuin huulten kukkateko ruusu ois. On heillä kielisaippua ja sen on määrä pestä sanan rakkauden. Ei käynyt tiemme suuren hotelliin, ei salattuihin makuuhuoneisiin. Ei jäänyt porttieri katsomaan jälkemme rahaporssaan. Ei ympäröineet peilit upeat, ei kyntteliköt lasit lakeat. Ostettu rakkaus vain masentaa, hellyyttä rahalla ei saa. Vain pääni rinnallesi painan. Ei pidetä kiirettä. Istutaan. Ei hätäillä. Annetaan mennä. Ei maata somemmin ainoakaan satelliitti